Siellä on hyvä. Onko se milloin ilmestynyt? Se on jo 84 tai jotain. Aloitamme juhlanne nousemalla seisomaan. Laulamme yhteisesti karjalaisten laulun Liisa Keränen väestään. Terjokiseuran puolesta. Tämä on 58. Terjoki. Aiemmin vietetty 57 juhlaa Järvenpäässä. Vaan nyt päätettiin rohkean ratkaisun ja päättivät, että tullaankin tänne Terjoille juhliin. Tämä auttaa siihen, että nuoret polvi saa myöskin nähdä sen, että mistä ovat vanhemmat, jotka lähteneen. Niin kerron teille vähän itsestäni. Minä olen Sanna-Katri Räikkönen, isäni on Juhani Sikiläinen ja hänen isänsä on Juho Sikiläinen. Juhon talo on tuossa, onko siinä nyt sitten kilometri tuossa Käkökyntään Sikiläisen mäellä? Luen teille Karjala-lehdestä löytämämme Ritva Oilasen kirjoittaman runon. Kerro mummo Karjalasta. Runo on hieman muokattu omistaaksemme sen omalle mummolle. Kerro mummo Karjalasta. Kerro mulle, mummo, millainen on Karjala. Kerro luonnosta ja ihmisistä sen. Miksi teidän täytyy täältä pois lähteä? Jättää koti sekä rakkaat paikat lapsuuteen. Taas loistaa lapsen silmät siniset. Hän tahtoo jälleen kuulla tarinan menneiseen. Painaa mummon poskeen silkin pehmeän. Pienet kädet mummon kaulaan kiertyen. Täällä käki kukkui, linnut lauloi, kannel soi illoin, kuut loitti kuudan siltojaan. Järven laineet viestin kaukaa maailmalta toi. Kukat tuoksui, tuoksu peitti koko maan. Viljapellot niin kuin aurinkonen heilivät. Aamuin kastehelmet peitti tienoon. Tähden lennon mummo täällä kerran nähdä sai. Liian paljon sydän silloin. Meidän juhlapuhujamme, professori Seppo Knuuttila, on Joensuun yliopiston professori. Hän on tutkinut sitä. Menneisyys on läsnä tässä juhlassa ennen kokemattomalla tavalla.
Me olemme kaikki jollakin tavalla myyttisen varmuuden vallassa tietoisia siitä, että tällaista juhlaa ei ole ollut koskaan aikaisemmin, eikä tällaista juhlaa koskaan tule enää olemaan. Jotakin ainutlaatuista tulee tänä päivänä valoon meidän myötä. Kaikkien meidän, jotka ovat tässä salissa. Ja jotka ovat meidän kanssamme tässä salissa. Monet asiat ovat nyt eri tavalla samoin kuin ennen. Mutta jos menneisyydestä valikoituja yhteisiä kokemuksia, identiteettiä, niin kuin sanotaan, halutaan erityisesti korostaa luovan ajattelun ja luovan toiminnan ja tulevaisuuden lähteenä, on hyvä pitää mielessä, etteivät yhteiset kokemukset ole koostuneet vain positiivisista asioista. Eikä identiteetti ole mitään ainutlaatuisia sopusoinnon tyyssijoja. Kysymys on neuvottelusta, sopimuksista, millainen menneisyys teillä ja meillä on ollut, muistin luonteesta ja valikoinnin perinteistä. Meillä on kehittynyt tapa valikoida menneisyydestä tiettyjä asioita ja jättää toisia asioita ikään kuin vähemmälle huomiolle. Ajallisesti menneisyyttä voidaan lähestyä, tai vertauskuvallisesti, niin kuin sanottu, menneisyyteen voidaan matkustaa vain sellaisena kuin se on nyt, ei sellaisena kuin se oli. Liisa Keränen on omaa sukua Heikkinen. Hän kävi syntymässä Viipurissa, asui 5 ensimmäistä elämänsä kuukautta täällä Terijoella, tuolla keskikylällä ihan luterilaisen kirkon luona. Hänen isänsä on Sulo Heikkinen, joka kaatui vuonna 1941 ja lepää Terijoen sankarikaudessa. Ja Liisa kertoo meille vielä. Shakespeare sanoo erässä näytelmässään, anna surulle sanat, murhe, joka ei puhu, huiskaa pakahtuneelle sydämelle, pyytäen sitä murtumaan. Onneksi löydämme kaipaukselle sanat ja sävyt. Anna nyt menneen maailman puhua nuoren Sulo Heikkisen kirjeessä, hänen herkistyneen kauniilla kuvauksellaan Terijoelta vuodelta 1927, josta kenties joku täällä voi itsensä tunnistaa. Viulisti Saarinen, hänen juurensa myöskin täällä. Hänen ukkinsa oli, pitää monta ihan nimettiin oikein, Urho Kähönen Rajajoelta, ja ukin äiti oli Maria Koukku tuolla Peräkokkalasta. Ja mummi on Ilkka Kähönen. Saaran tuomitin meille tänne juhlaan on Schubertin valtti. Antti Kähönen on sellainen mies, joka on ensin syntynyt tuolla Viipurissa. Hän on Urho ja Ilkka Kähösen poika. Hän on nyt pitänyt yllä karjalaisia perinteitä lähinnä sitten tuommoisessa muodossa, että hän on laulanut mieskuorossa Viipurin lauluveikoissa, joka täytyy just 100 vuotta.
Muistele ylöskin. Hän on tämän Terijoen matkan vanhin osallistuja. Hän tuo saksittää eräänlaisen kunnian vieraan täällä meidän juhlassa. Tervetuloa lausumusten. Kerran eräänä iltana äitini kanssa seisoimme meidän liikkeemme portaalla. Elokuun ilta ilmeisesti oli vähän tämmöinen vilkuisa ja mukava. Ja sitten käveli ohi kiinalainen. Hän oli oikea aito kiinalainen, ainakin puvusta väitteen. Hänellä oli myöskin letti niskassa ja semmoinen kartiovalkki päässä, silkkiviitta päällä ja nyytti selässä sekä mittakeppi kädessä. Hän meni muutama askeleen ohi ja sitten rupesi hänen kauppiasvaihtonsa elämään ja kääntyi ympäri ja sanoi puhtaalla venäjän kielellä Kupiti baarina Ching-Chun-Cha. Ching-Chun-Cha oli venäläis-kiinalainen nimitys Shantunille. No baarina ei ostanut tätä, mutta se jäi elämyksenä mieleen. No sen jälkeen Terijoelle tulivat tattarit, jotka myöskin aluksi kantoivat nyyttiä selässä, mutta ensimmäisen maailmansodan aikana pääsivät rikastumaan ja meidän naapurin rakensi eräs tattari kivitalon, jossa myöhemmin asui hänen veljensä Abdulhaq suuren perheensä kanssa. Niin tämmöinen idyllinen elämä jatkuu Terijoella vuoteen 18. Ja silloin tapahtui maailmassa kumma juttu. Eräs kiihko serbialainen Gavrilo Princip ampui Itävallan suurherttuan Sarajevossa. Itävalta päätti panna Serbian järjestykseen ja julisti sodan, mutta Serbia oli liitossa Venäjän kanssa. Venäjä julisti Itävallalle sodan. Saksa oli liitossa Itävallan kanssa ja niin hetken päästä koko maailma oli sodassa. Ja tämän sodan seurauksena muuttui käytännössä katsoen koko Eurooppa ja paljon muutakin. Euroopassa oli vain 3 tasavaltaa ja kaikki muut oli joko keisari tai kuningaskuntia. Ja sen seurauksena oli sitten suuret vallankumoukset ja kaikkein ikävintä meille oli se, että Venäjälle nousi valtaan hirmuvaltias, joka ryösti meiltä tämän paikkakunnan. Jotta te pääsitte perille, miten pitkä vaikutus sillä on, niin minun perheessäni sitä ovat kärsineet menettämällä kotipaikkaoikeuden vanhempani, minun sisarukseni, minun lapseni, minun lapsenlapseni ja vielä niiden lapset, että lähinnä minun on 5 sukupolvea saanut kärsiä tätä kotipaikkaoikeuden menetystä. Nyt minä täytyy lopettaa, meni politiikan puolelle. Toivojen sähkäpäät, ne sulaa mieleeni lumet ja jäät. Kotirannoille nähkäs palata saa. Tämä elämä
on erilaiset näkökulmat karjalaisuuteen ja Teriokeen. Varttuneemmille Terijoki edustaa rakasta kotiseutua. Kotiseudulta irrotetut ihmiset tunsivat itsensä juurettomiksi ja tuuliajolla oleviksi ennen kuin kotiutuminen uusiin paikkoihin ja toisenlaisiin oloihin ehti tapahtua. Osalla tämä elämänvaihe kesti lyhyemmän, osalla pitemmän aikaa. Kotiseudun muistot ovat silti jokaisella, ja ne muistot yhdistävät Karjalan heimoa. Meidän nuorempien sukupolvien on joskus ollut vaikeaa ymmärtää terijokilaisuutta, koska meiltä puuttuvat omakohtaiset kokemukset alueella elämisestä. Nykypäivän nopeasti muuttuvassa maailmassa jonkinlainen itsensä kiinnekohta ja paikantaminen on kuitenkin tärkeää, ja siksi juuret ovat tärkeitä. Karjalaiset ja terijokelaiset ovat siitä omalaatuista porukkaa, että mitä vaikeampaa on ollut ja on, sitä valoisampia ja toiveikkaampia on ollut. Elämän koettelemukset ja uudet asiat on otettu vastaan haasteina ja nähty asioissa aina ne positiiviset ja mukavat puolet. Minulle rakas ihminen, jolle olen usein kertonut murheitani, on aina osannut kuunnella ja sanoa sitten lopuksi, että no niin, kun ei niitä murheita enää enempää ole, niin siirrytään sitten jo niihin mukavampiin uutisiin.